Kello 11.16 mä heräsin vähäkään sitten. Mun naama niinku hikoilee niin paljon tai on niin semmonen black olo. Kohta vois käydä suihkussa. Ja mulla jäi eiliset ripsiväritkin naamaan, kun mä en jaksanut niitä ottaa pois, mutta eipä sillä mitään väliä oo. Mä katson ne snappeja. Mä en muista sanoiks mä sen jo. Niitä kattelen tässä nyt aamulla ja menen nyt syömään aamupalaa. Nyt on paljon freshimpi olo, kun kävi suihkussa. Ja kolmelta aloittaa mun tietäkseen Juha Tapio. Eli niin kuin kohta 15 minuutin päästä. Ja mulla on kauhea nälkä ja sillä, että annan nähdä, että meneekö mä kohtuu sen, vaikka mä haluaisin kyllä nähdä sen livenä. Poika rinnan tyttö lasta, virran tahtoo ylittää. Matkalla he suojansa, pienistä hetkistä toisiaan vasten. Mitä sillä minä, sen sydän ymmärtää, totuutta etsii kestävää. Huomenta, tai no päivää varmaan jo. Joo, 12.41 kello tällä hetkellä. Väräsi jossain 10 paikkeilla, olisiko. Ja nyt on sunnuntai, kotiin lähdön aika. Mä rupean vähän pakkailemaan ja puke päälle. Mä söin justi aamupalaa tossa, katoin Netflixiä. Ei kai se mun kummempia. Lähin kävellen. Käymään kotona. Meen hakemaan mun skootterin sieltä. Mä tarviin sitä huomenna. Niin mä otan sen sitten, niin äiti ei tarvitse ton vaunun kanssa vekselata tossa sitten. Niin mä nyt lähdin sitä sitten hakemaan kävelle. Kotia päästy. Eiks mulla ookin hieno tää paita? Siinä lukee aivan vitun laitonta. Ihan hemmetin hyvä. Ja mä haluan näyttää yhden toisenkin. Oikeastaan hupparin, minkä mä ostin. Se on. Tää on ihan mahtava. Ja sit selkäpuoli. Ihan sikasiisti. Niinku parhaat paidat. Kävelin tuolla, niin kyllä katseita vähän tuli, kun kävelin nää päällä. Ja tänään on niinku koko mustaa nähtävästi päällä. Mä otin vaan tän oikeastaan siksi mukaan, kun mä lähden kohtaan Jasko-otterilla, niin ei ainakaan tuu sitten vilpone. Vaikka ei tulla silleen kylmä oo, mutta